keskellä Tampereella tapahtuu jotain aivan jotain järjetöntä. Huumeima pallo. Sulla tuksahti siihen. Tulla tupsahti. Mitähän se tolle on päässyt tuohon? Mutta mikä vittu? Onpas kissalaisuutta ja... Mitähän se tolle on päässyt käymään? Keskellä tietä? Jääkö pääs ylös enää? Häh? En tiedä. Mut miksi tälle palokunta tää poliisit pohjat liikeet? On vasta olla poliisit paikalla. Lopuun takaa. Myös ettei mitään vittua täältä tapahtuu, mutta kuumeen palo sieltä tupasta. Häh? Päästä ulos kattua, missä se kori on.